Hello, hello! Jokin aika sitten tein videon testamentista. Tein siinä videolla itse testamentin, se löytyy jostain tuolta videoiden joukosta. Ja mulla oli silloin täällä vieraana Lexly-lakitoimistosta perintöoikeuteen perehtynyt juristi Katariina Kuusiluoma. Hän neuvoi, että mitä kaikkea kannattaa testamentin tekemisessä ottaa huomioon. Ja silloinhan tämä peruspointti oli se, että testamentti kannattaa teettää juristilla tai ihan tämmöisessä oikeassa lakitoimistossa, eikä esimerkiksi kirjoittaa talouspaperin kulmaan, koska siinä yllätys, tulee kaikenlaisia virheitä, kun sitä omin päin lähtee säätämään. No nyt sitten testamentin ohella on olemassa toinen, aivan helvetin tylsän kuuloinen juttu, mutta erittäin tärkeä juttu. Ja tämä juttu on EVVK, se on edunvalvontavaltuutus, joka annetaan edunvalvontavaltakirjalla, eli EVVK:lla. Tämä on samantyyppinen kuin testamentti, eli kun ihminen on nuori ja hyvinvoiva, niin eihän hän tämmöisiä asioita ajattele. On ikuisesti elävä ja ei huolta huomisesta, niin siinä ei tule testamentit mieleen, eikä mitkään edunvalvontavaltuutukset. Mutta tämä edunvalvontavaltuutus on itse asiassa erittäin tärkeä homma, vähintäänkin yhtä tärkeä kuin toi testamentti. Mutta koska mä en osaa selittää tätä ihan niin hyvin, niin mä pirautan tästä Katariina Kuusiluomalle, eli Lexlyn juristi. Pikkusen ääntä lasketaan, katsotaan, no niin. Lakitoimisto Lexly, Katariina Kuusiluoma. No Puopolo tässä YouTubesta, terve. No moi. No niin, soitin sulle, koska kerroin tässä just katsojille ja kuuntelijoille. Muistelin ensinnäkin sitä, kun olit täällä vieraana ja tehtiin mulle testamentti, ja nyt sitten kerroin tässä katsojille, että testamentin ohella on olemassa toinen tämmöinen erittäin tärkeä asiakirja, joka kuulostaa aivan helvetin tylsältä, mutta on vähintäänkin yhtä tärkeä kuin testamentti. Eli tämä EVVK, edunvalvontavaltuutus. Mutta mä en kuitenkaan osaa selittää tätä ihan niin hyvin kuin sinä, niin mä kysyn sulta nyt, että mikä se tarkalleen ottaen on? Joo, eli edunvalvontavaltuutus, niin kuin totesit, niin on ihan supertärkeä asiakirja, ja itse asiassa se on jopa tärkeämpikin monessa mielessä kuin testamentti. Eli edunvalvontavaltuutuksella varaudutaan siihen, että oma elämä ja arki romahtaa. Eli romahdus saattaa tulla sen takia, että tapahtuu onnettomuus, sairauskohtaus, muistisairaus etenee pidemmälle, mielenterveys järkkyy tai ylipäätänsä ihminen tulee vaan vanhuuden heikoksi. Mm. Eli edunvalvontavaltakirjalla jokainen meistä voi itse etukäteen järjestää asioidensa hoidon siltä varalta, että tosissaan myöhemmin elämässä tulee joku näistä mainitsemistani tiloista ja että ihminen ei pysty itse enää hoitamaan omia asioitaan. Eli aivan niin kuin valtavan tärkeä asia. Kukaan ei siis vielä kuole, mutta oma elämä näiden sattumusten takia romahtaa ja se toimintakyky heikkenee. Okei, eli nyt sitten tyypillisestihan tämä koskee siis esimerkiksi raha-asioiden hoitoa, eikö niin, että menee vaikka siihen kuntoon, ettei kognitiivisesti, ettei pysty enää itse hoitamaan, niin pitää olla joku, joka hoitaa. Ja tälläkö se valtuutus sitten annetaan sille jollekin? Kyllä, juuri näin. Eli itse voi etukäteen päättää sen, eli kuka on se oma luottohenkilö, valtuutettu, joka hoitaa muun muassa raha-asiat, hoitaa omaisuutta, hoitaa ylipäätänsä kaikennäköisiä talousasioita. Mutta sen lisäksi tämä valtuutus koskee myös omaa henkilöä koskevia asioita, kuten terveyden ja sairaanhoitoa. Eli tässä on tosissaan, langat on aina omissa käsissä, eli jokainen määrittelee itse ne asiat, joita se valtuutus koskee. Joo, nyt jos tätä ei tee ja sitten seuraa tällainen tilanne, niin mitä sitten tapahtuu? Joo, eli sitten ollaan perinteisen edunvalvonnan varassa. Eli jos et ole itse etukäteen varautunut tähän tilanteeseen ja myöhemmin tarvitset elämässä apua asioiden hoitamisessa, niin ei ole enää muuta vaihtoehtoa kuin se, että sulle määrätään edunvalvoja joko käräjäoikeuden tai Digi- ja väestötietoviraston kautta.
Eli meillä on niin kuin lainsäätäjä on antanut kaksi tapaa järjestää omien asioiden hoito. Ja tämä valtuutus on se, missä sä itse, mä nyt korostan oikein tätä itse ja etukäteen, koska ne on niin kuin keskeiset elementit edunvalvontavaltuutuksessa. Eli itse etukäteen varaudutaan siihen, että kuka asioita hoitaa, ja jos tätä ei tee, niin sitten se on jälkijättöisesti sinulle vain määrätään joku edunvalvojaksi, joka siihen tehtävään suostuu. Niin. Mitä sellaisessa tapauksessa? Leikitään nyt näin, että mullahan molemmat vanhemmat on kuollut, mutta leikitään nyt, että ne olisi elossa. Ja toiselle tapahtuisi jotain tämmöistä kognitiivista haittaa, hän ei enää pysty hoitamaan omia asioitaan, ei ole tehnyt tätä edunvalvontavaltuutusta, näin ollen se sitten siirtyy sille viranomaistaholle tämä edunvalvonta, mutta minä haluankin siinä vaiheessa ottaa sen käsiini. Mä oon hänen lapsensa. Niin voinko mä tulla siihen jotenkin, ottaa sen siinä vaiheessa itselleni? Joo, siis tässä tilanteessa niin kävisi niin, että sitten tälle sun toiselle vanhemmista lähdettäisiin hakemaan tätä edunvalvojan määräystä. Ja jos sitten katsottaisiin, että tämä puoliso on vaikka itsekin jo niin vanha, ettei hänelle enää sitä edunvalvojan tehtävää kannata määrätä, niin sä voisit sitten totta kai poikana sanoa, että no mäpä lähden hoitamaan sitten äidin tai isän asioita edunvalvojana. Ja tämän jälkeen niin sit se joko Digi- ja väestötietovirasto tai käräjäoikeus riippuen sit sun vanhemman kunnosta, niin määräisi sinut sun suostumuksen mukaisesti sitten tähän edunvalvojan tehtävään. Mutta sun elämässä olisi huomattavasti työläämpää sitten tai se asioiden hoitaminen olisi huomattavasti työläämpää edunvalvojan roolissa kuin verrattuna siihen, että sä hoitaisit niitä asioita sun vanhempasi valtuutettuna. Ahaa, eli vaikka musta tulisi edunvalvoja, siis käräjäoikeuden määräämänä, niin se tilanne on eri kuin siinä tapauksessa, että minun vanhempi olisi itse antanut mulle tämän valtuutuksen. Kyllä. Miten se eroaa sitten siitä tilanteesta? Mitä eroja niissä on? Joo, eli silloin kun sä saat mandaatin hoitaa sun vanhemman asioita, joko käräjäoikeuden tai Digi- ja väestötietoviraston kautta, niin se miten sä hoidat sun vanhempas asioita, niin tämä kaikki määräytyy holhoustoimilain perusteella. Ja holhoustoimilaki on tosi tiukka, muun muassa siinä mielessä, että saatuasi tämän roolin edunvalvojana, niin sun pitää raportoida joka vuosi maaliskuun loppuun mennessä siitä, että kuinka sä oot hoitanut sun vanhempasi asioita. Sä joudut antaa tämmöisen niin sanotun vuositilin. Eli mitkä oli vanhempasi varat tilikauden alussa ja tilikauden lopussa ja mitä siinä sen ikään kuin tilikauden aikana on tapahtunut. Ja jokainen sentti täytyy raportoida ja ilmoittaa Digi- ja väestötietovirastoon, joka sitten käy sen vuositilin punakynän kanssa läpi. Eli se on tosi tiukka ja tietysti se on säädetty näin heikomman suojaksi. Tämän lisäksi... Eli tämä oli nyt ihan tämä perusvuosittainen savotta, mikä tulee edunvalvojan tehtäväksi. Mutta sitten toinen keskeinen asia on se, että jos sä haluaisit myydä sun vanhempasi asunnon ja ostaa vaikka uuden tilalle, niin sä joudut kysymään siihen Digi- ja väestötietoviraston, eli meidän holhousviranomaisen luvan. Eli tämä on työlästä, tämä on hidasta ja tämä on huomattavasti kalliimpaa. Eli jo pelkästään nämä kaikki eri viranomaismaksut tekevät toisen asioiden hoitamisesta edunvalvonnassa huomattavasti kalliimpaa kuin mitä se olisi, jos sun vanhempi olisi tehnyt valtuutuksen, jossa hän on määrännyt, että poikani Ivan saa hoitaa mun asioita, sit jos mä en siihen itse kykene. Niin. Mutta sitten kun jos tämä mun vanhempi nyt olisi antanut mulle tällaisen valtuutuksen, niin saisinko mä sitten hoitaa ihan omin päin, täysin oman mieleni mukaan, ilman mitään velvollisuutta raportoida kenellekään mitään?
No sä saisit hoitaa silloin asioita sen mukaan, miten ne on valtuutukseen kirjattu, eli mikä on se laajuus ylipäätänsä, miten sä asioita saat hoitaa. No sitten totta kai sun pitää hoitaa asioita sen valtuuttajan edun mukaisesti ja hänen kanssaan keskustellen. No tietysti aina se keskusteleminen ei ole mahdollista, mutta että sä hoidat sitä kuitenkin hänen edun mukaisesti ja hänen parhaaksi. Ja kaiken lisäksi myöskin vahingonkorvausvastuulla. Eli jos sä sit hoitaisit ihan niin kuin miten sattuu niitä asioita, niin sehän ei tietenkään käy. Ja tässä tilanteessa sitten Digi- ja väestötietovirasto voisi puuttua asiaan. Mutta se, millaisia valtakirjoja suurin osa suomalaisista tekee, niin he tekee aika lailla laajoja valtuutuksia tai haluavat sellaisen laajan valtuutuksen antaa, jotta sen avulla pystyy hoitaa kaiken kattavasti erilaisia asioita. Ja koska tämän valtuutuksen idea on se jo lain kirjaimenkin tasolla, että tämä perustuu uskoon ja luottamukseen. Eli valtuuttaja itse uskoo ja luottaa siihen, että juuri tämä kyseinen valtuutettu hoitaa mun asioita niin kuin mä hoitaisin niitä itsekin, eli olettamuksena, että hyvin, niin silloin tähän ei sisälly sitä, että pitäisi tehdä esimerkiksi vuositiliä. Eli valtuutuksessa ei tarvitse antaa tätä vuositiliä, josta mainitsin, eikä lähtökohtaisesti myöskään vaadita tämän viraston lupia esimerkiksi asunnon myyntiin tai ostamiseen. Eli tämä on niin kuin puhutaan kahdesta aivan erilaisesta järjestelmästä sen osalta, että mikä tulee siihen niin kuin vaikka byrokratian määrään. Miten siinä sitten, nyt jos mä olisin, leikitään nyt näin päin toisinpäin, että mä oon tehnyt valtuutuksen lapselleni, annan hänelle nyt sitten tämän valtakirjan myötä oikeuden hoitaa asioitani siinä vaiheessa, kun en itse siihen enää kykene, niin kuka tekee päätöksen siitä, milloin en enää kykene? Joo, tämä on erinomaisen hyvä kysymys. Eli siinä vaiheessa, kun se valtakirja allekirjoitetaan, niin ei tapahdu vielä mitään. Eli se on silloin tehty varmuuden vuoksi ja sitä säilytetään tietysti mahdollisimman hyvässä ja turvallisessa paikassa, josta se sitten tarvittaessa löytyy, jos sun terveys ja kunto heikkenee olennaisella tavalla. Ja tässä kohdassa, jos sitten tosissaan sun terveys pettää, niin sun lapses todennäköisesti kiikuttaisi sut lääkäriin ja sitten lääkäri kartoittaisi, että mikä sun tämä nykyinen kunto on ja pystytkö sä enää hoitamaan näitä sun omia asioitaan. Ja jos lääkäri on sitä mieltä, että okei, nyt jos se valtuutus on tehty, niin tosi hyvä, nyt se pitää vahvistuttaa Digi- ja väestötietovirastossa, niin tosissaan sen jälkeen tätä valtakirjan vahvistamista pyydetään sieltä DVV:ltä ja sitten kun se DVV on laittanut siihen leimansa, että no niin, nyt valtuutus otetaan käyttöön, niin sen jälkeen sun lapsi pystyy sitten auttamaan sua sun asioiden hoidossa. Onko ne aina nämä tilanteet, joissa tämä valtuutus astuu voimaan, niin ne on siis kognitiivisia ongelmia? Eihän esimerkiksi liikunta, sanotaan vaikka, että neliraajahalvaus, niin ei kai siitä semmoista seuraa. Ei, koska silloin, jos tällaisessa halvaustilanteessa, että jos pää vaan niin kuin pelaa ja pystyy itse päättämään asioista, niin silloin voidaan toimia ihan tavallisilla valtakirjoilla. Niin, kyllä, kyllä. Aivan, joo, eli se todella edellyttää sitä, että kognitiivinen kyky ja ymmärryskyky ja itsenäinen päätöksentekokyky dramaattisesti heikkenee. Kyllä vaan. Okei, no niin, siis tämä oli hyvä selvä. Ja nyt sitten tähän liittyy vielä sellainen pikku kommervenkki, että kun ajatellaan suomalaista demografiaa, eli nämä suuret ikäluokat kasvaa ja kasvaa, niin kuin tiedetään, yhä enemmän ihmisiä on vanhuksia enemmän kuin aikaisemmin. Niin tästähän seuraa se, että näitä ihmisiä, jotka putoaa tämän tämmöisen valtuutuksen tai sen varaan, että tarvitsevat niin kuin omien asioidensa hoitamiseen apua, niin se tulee valtavasti kasvamaan tulevaisuudessa. Ja nyt sitten, kun suurin osa ihmisistä ei ole tehnyt mitään tämmöisiä edunvalvontavaltakirjoja ja muuta, niin hehän putoaa tänne
viranomaisrattaisiin silloin. Kyllä. Ja mä päättelen, että siitä seuraa aivan hirveä ruuhka siellä, joka sitten entisestään todennäköisesti vaikeuttaa sitä niiden ihmisten, että ne tulee hitautta ja kaikkea vaikeuksia, ei ole ihmisiä riittävästi hoitamaan ja ties mitä sellaista, että tämäkin puoltaa sitä, että tekee omin päin sen jo hyvissä ajoin. Kyllä, ehdottomasti. Eli nyt Digi- ja väestötietovirasto on yhdessä eri ministeriöiden kanssa herännyt todella tähän meidän väestörakenteeseen ja nurkan takana häämöttävään edunvalvontasavottaan. Ja nyt viranomainenkin tosissaan pyytää ikään kuin kaikkien kansalaisten apua tällä omissa käsissä -kampanjalla, jossa Lex Lykin on yksi virallisista kumppaneista. Eli idea on se, että joukon voimalla yritetään niin kuin saada ihmisille tietoa tästä edunvalvontavaltuutuksesta, koska tämä tuntuu niin kaukaiselta ajatukselta monelle, että miksi mun nyt täytyy tehdä tällainen paperi, tai miksi mun pitää ylipäätänsä ymmärtää tästä asiasta mitään, kun mä oon voin hyvin ja on terve ja vasta 40-vuotias ja mitä ikinä ne perustelut onkaan. Mutta kun se homman juju on siinä, että kun tämä on pakko tehdä etukäteen tai muuten menettää kaikki sen hyödyn, mitä tämä edunvalvontavaltuutus tuo tullessaan. Että tämä on vähän niin kuin kotivakuutus. Et siinä vaiheessa, kun talo palaa ja on palannut maan tasalle, niin sitten on ihan turha soittaa vakuutusyhtiöön, että hei, nyt tarvitsisi saada se vakuutus päälle. Joo. Eli se on niinku hyvä analogia, että joo, mä en oleta, että mun talo palaa, mutta mä silti otan sen vakuutuksen kaiken varalta. Niin samalla tavalla tässä valtuutuksessa tehdään kaiken varalta, ja tosissaan tämä koskee kaikkia. Tämä on niin kuin siinä mielessä rakkaudellinen asiakirja, että jos mä sairastun, niin miksi mä en tekisi kaikkiaan sen eteen, että mun läheisillä olisi helpompaa sitten hoitaa niitä mun asioita. Että kun se sairastuminen on aivan niin kuin tarpeeksi kauheata muutenkin, niin mä voin tällä paperilla helpottaa läheisteni elämää. Ja et tavallaan tässä pitäisi olla myöskin niinku epäitsekäs siinä mielessä, että tämä on niinku lähimmäisen teko. Ja tarttuisin itse asiassa vielä mitä sä sanoit, että raha tärkeetä ja niinku se, mitä sä itse puhut aina niinku verotuksesta ja muusta, niin tällä valtuutuksellahan voi myös sit sallia mahdollistaa sen oman esimerkiksi sijoitusvarallisuuden hoidon sillä tavalla, että se vastaa niitä sun sijoitusperiaatteita, ja tällä voi mahdollistaa esimerkiksi sen omaisuuden siirtämisen jo jälkipolville, eli tehdä myöskin semmoista perintösuunnittelua, mikä ei ole mahdollista sunkaan kohdalla, Ivan, jossa joutuisit siihen perinteiseen edunvalvontaan. Kyllä. Eli sä voit sun omaa niin kuin elämäntapaa kunnioittaa tässä. Joo, myös. Tämä on jälleen ikään kuin sen varmistamista, että annetaan viranomaisille ja valtiovallalle mahdollisimman vähän pääsyä omiin asioihin. Vähän niin kuin testamentissakin, että niin. Juuri näin, ja se on itse asiassa myös lainsäätäjän tahto ollut se, että kunnioitetaan sitä jokaisen itsemääräämisoikeutta, sitä omaa niin kuin yksityistä reviiriä. Että ei meidän tämä Digi- ja väestötietovirastokaan halua niin kuin ehdoin tahdoin tulla sinne niin kuin ihmisten yksityiselämän piiriin, mutta niiden on pakko tulla, sit jos ei ihmiset itse aktivoidu ja tee tätä edunvalvontavaltakirjaa. Kyllä vaan. Että tänä päivänä, kun maailma on monimutkaistunut niin paljon, niin ihmiset herkästi luulee, että no kyllähän se nyt puoliso siitä voi hoitaa ne asiat niin kuin tähänkin asti, että ei tässä mitään papereita tarvita, että kyllä nämä ennenkin on. Vanha pankinjohtaja tuntee naaman vuosikymmenten takaa, niin ei ole enää tällaista mahdollisuutta. Eli ei naamavipillä ei hoidu enää mikään, ja ei puoliso eikä lapsi eikä kukaan voi hoitaa niitä asioita, ellei ole sitä virallista mandaattia. Ja se virallinen mandaatti annetaan helposti ja nopeasti edunvalvontavaltakirjalla. Kyllä. Joo, eli EVVK on tämä lyhenne tästä. Nyt niin kuin sanoit, että tämä on tämä kampanja päällä, että siinä on viranomaiset mukana. Te olette tässä virallinen yhteistyökumppani, ja koska te olette, siis Lexly on myös Puopolon virallinen yhteistyökumppani, niin kun menee nyt Lexlyn nettiin
Ja esimerkiksi ottaa nyt tämän edunvalvontavaltakirjan sieltä, niin maksuvaiheessa, sehän maksaa 95 euroa, niin maksuvaiheessa sitten kun syöttää koodin Puopolo sinne kenttään, missä sitä kysytään koodikenttään, niin saa 10% alennuksen. Ja by the way, saa 10% alennuksen kaikista Lexlyn netissä olevista tuotteista. Eli täällähän on muun muassa avioehto, mutta myös avoehto, mikä on, mihin me voidaan ehkä palata joku toinen kerta, että mikä se oikein on. Mutta tuolla kannattaa käydä tsekkaamassa 10% alennuskoodilla Puopolo kaikesta.